Tervehdys, se vetelee sitten tämäkin vuosi viimeisiä ja pakko kai se on todeta, että ei tullut maailmaa rauhaa eikä maailma muutenkaan tullut ihan valmiiksi, että pikkusen jäi hommia vielä ensi vuodellekin. Tuntuuko kenestäkään muusta siltä, että tämä käynnissä oleva presidenttikamppailu on hiukan pliisun ja vaisun oloinen? Toista se on tuolla suuremmassa maailmassa kuin Venäjällä. Mahdolliset kilpakumppanit pannaan Siperiaan tai muuten estetään rekisteröitymistä. Ja Amerikassa Trumpilta meni jo maine. Aikaisemmin lähti Colorado ja meillä kiusataan vaan Paavo Väyrystä, että tasan ei käy onnenlahjat. Ruotsin NATO-jäsenyys liikahti viikolla askeleen eteenpäin, kun Turkin parlamentin ulkoasiainvaliokunta asettui puoltamaan Ruotsin jäsenyyttä ja nyt presidentinvaalien aikatauluun täällä meillä liittyy tietysti se, että pääseekö tasavallan presidentti Sauli Niinistö vielä viime töikseen lähettämään onnittelusähkeen Tukholmaan. Tervetuloa länteen, Carl Gustaf. Suomi ja Yhdysvallat sopivat puolustusyhteistyösopimuksen ja meille on nyt kerrottu, että mitkä kaikki varuskunnat mahdollisesti sitten ovat amerikkalaisten käytössä, jos tiukka paikka tulee, mutta sopimuksen toinen puolisko on kyllä kokonaan käsittelemättä. Onko esimerkiksi merivoimien uusille korveteille laituripaikka Honolulussa, jos niikseen tulee? Teollisuusliitto ilmoitti uusista lakoista helmikuun taitteeseen ja lisääkin on kuulemma tulossa. Voisiko pikkusen nyt tätä hämmästelyä ja kummastelua näistä toimista kuitenkin jättää vähemmälle, kun tilanne taitaa olla se, että kumpikin osapuoli, siis sekä maan hallitus että ammattiyhdistysliike, ovat ainakin tähän saakka tehneet juuri sen, mitä ovat uhanneet tai luvanneetkin, eli lakkoja on tullut sitä mukaan, kun on aikaisemmin kerrottu, ettei tässä nyt niin hirveästi ihmettelemisen tarvetta ehkä ole. Vallilan taksiturmasta on nyt uutisoitu muutama päivä siltä pohjalta, että poliisin mukaan pudotus oli 6–8 metriä. Voisi tietysti kysyä, että miksei joku toimittaja voisi tässä jonain päivänä kiireiltään ehtiä paikan päälle itsekin mittaamaan. Ja jos ei ehdi, niin tätäkin asiaa voisi kysyä taloustutkimukselta. Ai miten niin? No tietysti sen takia, että taloustutkimushan näkee sen ikkunasta, koska kolaripaikka on käytännössä taloustutkimuksen pihassa. Radiossa väitettiin torstaina, ettei morottervehdys muka oliskaan Tampereelta kotosin, vaikka kaikkihan sen nyt tietää, että se tulee siitä, kun tehtaan patruuna aamulla sanoi työmiehille, että ku moron. Ja nää tietysti vastasi siihen, että moron nää sittelles. Popedan uusi laulusolisti selviää kuulemma uuden vuoden päivänä siinä vähän puolen päivän jälkeen, että ei sitten muuta kuin kaasua komissa.